Tervehdys vaan ja tervetuloa takaisin Dead Space 3:n karmaiseviin ympyröihin, jossa Isaac Clarke on jälleen kerran sotkeutunut nekromorfi-invaasion pauloihin, mutta tällä kertaa ei olla Titan Stationilla eikä edes kuun pinnalla. Sieltä päästiin jo pois edellisellä kerralla, nimittäin hänen entinen tyttöystävänsä Eli Langford, joka nyttemmin on sitten lyöttäytynyt Robert Nortonin kanssa kimppaan, niin on lähettänyt juurikin tämän Nortonin hakemaan Isaacin, koska hänellä on niin paljon kokemusta markkereiden tuhoamisesta. Niin. Nyt sitten he ovat Tau Volantis-planeetan kiertoradalla ilman alusta, ilman mitään. Mutta tuolta CMS Roanokesta on löytynyt tärkeä johtolanka. Nimittäin täällä tämän aluksen edesmenneen amiraalin täällä komento, tai mikä tämä nyt onkaan, miehistön omassa tyyssiassa, niin löytyi tämmönen seinämaalaus, joka tosiaan selventää, että Tau Volantis planeettana ei ole enempää eikä vähempää kuin juurikin tämä Markkerin kotiplaneetta. Eli täältä ilmeisestikin kaikki signaalit tulee noihin sekä niihin mustiin että sitten ihmisten tekemiin punaisiin markkereihin, ja sitten myöhemmin aloittavat nämä konvergenssitapahtumat, jossa sitten koko planeetta katoaa nekromorfi-invaasion kouriin. Niin nyt sitten, kun tosiaan amiraalilla oli viimeisinä sanoinaan, hän toisteli vain turn it off, niin sieltä sitten tarkoitus ilmeisesti jonkin sortin muukalaiskone pistää planeetan pinnalla kiinni niin, että noin markersignaalit eivät enää sieltä vaivaisi planeettaa. Mutta Robert Norton ei ole kauhean innostunut siitä, kun Ellie tietysti haluaisi mennä planeetan pinnalle tuhoamaan myöskin tai pysäyttämään tuon koneen. Mutta koska meillä ei ole avaruusalusta, niin meidän pitää nyt aluksi mentiin sitten planeetalle tai lähdettiin karkuun täältä, niin. Joka tapauksessa meidän täytyy se avaruusalus sitten löytää. Ja onko täällä nyt jotakin möllejä? Aina kun tulee jotakin tuollaista viulun kirskuntaa, niin tulee mieleen, että siellä on jotain ylimääräisiä vierailijoita. Mutta me tultiin täältä, joten tosiaan ehkäpä tämä ei ole oikea suunta. Joo, me mennäänkin tästä tätä käytävää eteenpäin. Joo, Ellillä on ajatuksissa, että saataisiin nyt, kun toi tosiaan edellisessä osassa kävi ilmi että täällä on nämä unitologistit ovat aloittaneet jokaisessa ihmiskolonisaatiossa tämmöisen konvergenssin, eli ovat käynnistäneet siellä punaisen markkerin ja siellä on nekromorfit vallanneet alaa, niin maailman loppu on lähellä. Jos ei pysäytä tätä markkersignaalia, niin käy köpelösti. Ja täällä on ilmeisestikin tosiaan 200 vuoden takaa on tohtori Serranon tämmöinen diaesitys siitä, että tosiaan tämä musta markkeri, joka löydettiin tuolta maaplaneetalta silloin 2200-luvun alussa, niin hyvänen aika. No niin, nämä liipperit on meikäläisen henkilökohtaisia inhokkeja nekromorfeista, koska nämä on nopeita ja nämä tekee paljon lämää, niin on vaikea osua. No niin, tää näköjään täällä. Paitsi, että nämä on ihan tavallisia slässereitä sitten. Niin, tämä
Tämä on sitten tämä Sorain Colonies armeijakunta, niin on 200 vuotta sitten on ymmärtänyt tosiaan, että toi markersignaali, mikä tuota on noista lähtenyt noista niistä kaikista markkereista, oli ne sitten juuri musta marker tai ihmiskätten työllä tehty tämmönen punainen markkeri, niin siinä onkin niin, että se ei vastaanota signaalia, vaan se ei lähetä signaalia, vaan se vastaanottaa sitä. Ja he seurasivat sitten tätä signaalia nimenomaan tänne Tau-Volantikseen ja ajattelivat, että kun noi markkerit tuottavat loputtomasti energiaa, niin he sitten pystyisivät näin sitten saada jonkinlaisen etulyöntiaseman täällä universumissa. Mutta ilmeisestikin täälläkin sitten sonta osui tuulettimeen, ja sen jälkeen sitten on tämä, mitä ikkunasta näkyy, eli kaikki romuna. Ja tarkoitus olisi nyt käydä hakemassa Terra Novasta vanha avaruusalus, joka sitten pitää saada lentokuntoon ja näin sitten planeetan pinnalle tai karkuun, mitä sitten nyt ikinä päätämmekään tässä. Norton olisi pakenemisen kannalla ja Ellie olisi sitten maailman pelastamisen kannalla. Onkos meillä upgrade-sirkuitteja on vasta näin vähän laitettu, eikä meillä itse ollutkaan kuin clip, add clip. No, parempi sekin kuin ei mitään, että saadaan lisää klippiä. Joo, meillä on tosiaan täällä jo tämmönen jonkinlainen iloinen joukkio, kun on Isaac Clarke ja Ellie Langford, ja katsotaanpas. Suitteja on todennäköisesti aika hirveä määrä, koska meillä on kuitenkin DLC:t ja muut ostettuna, mutta pidetään tämä Eeva-suitti nyt kuitenkin. Ja sitten pitäisikö meidän ostaa lisää hitpointseja? Ilmaa voisi hommata, kun meillä kerran on tuota scrap-metallia noin hirveästi ja armoria kanssa, niin ei tuu paha mieli sitten. Sastaasista on aina mukava käyttää. Ja kinesis. Rangea. Noin, let's go. Nortoni haluaa vielä sanoa kahden kesken, että älä koske mun tyttöystävään. If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this. But we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Joo, Norton ajattelee, että jos 200 vuotta sitten ei ole saatu pysäytettyä markersignaalia, niin ei mekään saada. Ja näin se sitten homma etenee, mutta Isaacilla on sen verran enemmän kokemusta tosta markkerien ja nekromorfien kanssa taistelemisesta, että maiksia on enemmän. My rig's picking up some kind of looping message. It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important. If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out. Sehän on niin, että tässä pelissä tosiaan, niin kuin tuli ensimmäisessä osassa sanottua, niin tässähän on olemassa myös sidequestejä. Ja muutamat niistä sidequesteistä on täällä kiertoradalla. Ja oikeastaan voin kertoa, että ne sidequestit, mitä
mitä tässä pelissä tehdään, niin ne oikeastaan aina sisältää vain, että saadaan joku työkalupakki, yksi tai kaksi semmoista, mistä saadaan sitten lisää kräftäysmateriaalia aseisiin. Ja ne on useimmiten valtavien vihollisaaltomäärien takana. Siellä ei oikeastaan ole niinku tarinallista oikeastaan mitään. Että se on vain lisää tätä näiden nekromorfien kanssa taistelua, ja senpä takia just sitten ajattelinkin jättää tästä pelailusta pois ne sidequestit. Mutta. Sitten on olemassa vielä tämmösiä co-op-tehtäviä, että jos sä pelaat Carverilla, niin sä pääset sitten onko se nyt 4 yhteensä tämmöstä sidequestia, jotka co-op-missioneina on pelattavana pelkästään niinku Carveria pelaavalle kaverille. Ja kaikki nämä Carverin tehtävät useimmiten ne sisältyy siihen, tai liittyvät siihen, että hän kokee ja on valtavaa syyllisyyttä tästä perheensä menettämisestä. Kun unitologistien päällikkö Jacob Danik on heidät sitten surmannut, koska juurikin tämä Carverin vaimo oli mukana tässä Markerin vastaisessa porukassa, jossa tosiaan Ellie Langford oli mukana. Ja jäikin kertomatta loput tästä meidän mukavasta porukasta, kun John Carver ja Robert Norton ovat vielä mukana. Sen lisäksi uutena saimme Austin Packellin ja Jennifer Santoksen sekä Rosen ja Loke ovat sitten myöskin. Aika monta kaveria meillä täällä on mukana sitten kuitenkin. Warning. Power reserves are on standby. Cargo functions are offline. Täällä, jos pistäisimme nauhat pyörimään, niin saisimme hilpeitä jutusteluja siitä, että kuinka täällä ei oikeasti Terranovan henkilökuntakaan oikein tiedä, että minkä takia tänne Tauvolantikselle on tultu. It looks like our cells in the aft section of the ship. I'm updating our locators now. Okay, just tell me it'll get us to the nearest shipping lane. If we can get it spaceworthy again. Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit. We can get it to work, can't we? We're swimming in a sea of spare parts. I can get it to fly. Blaster! Joo, se on tosiaan Austin Buckle, niin on jos Iisakki on kova insinööri, niin Buckle on toinen tästä porukasta, koska hän tosiaan tässä selventää, että siellä on uiskentelemme tällä hetkellä niin kuin varaosien meressä, oikeastaan voi sanoa, koska täällä on täällähän on kiertoradalla ihan käsittämätön määrä näitä. Näitä kaikenlaisia moottorin ja muidenkin asioiden osasia. No niin, ja sieltä seuraavat kandidaatit. Oppa! Ei. Ja ei. Ei. Vieläkö? No niin. Ei muuta kuin eteenpäin. Ja nyt pääsemme tutustumaan scavenger-botteihin. Eli aina kun kuuluu semmonen ääni taustalta, niin siinä kohtaa ymmärtää, että pystyy laittaa scavenger-bottin keräämään
keräämään tavaroita. Sinne vaan. Löytyy oikea piste, niin. Connection errorikin meille tuli, mutta eipä se pelaamista haittaa. Joten ei muuta kuin eteenpäin. Tuli vahingossa otettua ihan väärä asekki. Mitä? Kuulinko oikein? Täällä vielä joku ulisemassa. Siellä. Tuttu! Minulla on sulle kiva asi! Jaha. Oi että se meni huti. Minulla olisi ollut sinulle kivaa asiaa. Oh! Pommimies! Missä sun pommi hävis? Missä sun pommi hävis? Pelottavaa. Mitäköhän me tiputettais tällä kertaa pois? Ei tarvitse tiputtaa, kun voi käyttää helapakkia. Ei pikkusinttejä! Pikkusinttejä! Äkkiä vaan staasikseen kaikkia. Sitten vaan tulta. Ne pikkusintit on kyllä pahoja. Katsotaanko meillä benchiin pistää yhtään mitään. No ainakin me pystytään tonne upgrade circuittiin pistää rate of fireia lisää, niin mikä ettei. Päästään räiskimisen makuun tällä plasmakatterilla. Ja lisää sinttejä. Et olispa nytten toi Force Gun, niin vois pistää tota niinku haulikolla tommonen kokonainen pikkusinttiparvi päiviltä, mutta käy se näinkin. Aha, Brennant. Voi osun nyt siihen. Noita ei kannata ampua mahaan, koska sieltä tulee tosiaan niitä pikkusiltejä, niin mahdottomasti. Mieluummin jalka tosta irti ja sen jälkeen sitten tarkasti. Ei, siltä tuli pikkusiltejä! Onneksi oli vaan yksi pikkusiltejä. Pikkusiltejä! Ei! Ja sinäkin siinä! Se on hyvä, kun tosta, aina tuosta musiikista tietää, että tuota, vielä on vihollisia jossakin päin, niin. No kestäviä noi! Nää kyllä nää kirvesjätkät, kun tuota, niin saa jaksonsa ampua ennen kuin menee jalka edes poikki niiltä. Ja sinäkin vielä siinä. Joo, elikkä me oltais haluttu Terranovaa tuota niin tutkia tuolla junalla, mutta valitettavasti siellä on jotakin esteitä siellä radalla. Meidän täytyy nyt lähteä insinöörimäisesti niitä raivaamaan sitten sieltä radalta, niin päästään sitten etsimään sitä. Ei.
Siellä on seinämies. Seinämies! No niin, seinämies. Mulla on kaikki lonkerot esillä. Ja tunnetaan seinämiehet. Dead Space 1:stä lähtien on ollut mukana gameissä. Siellä on vielä lisää seinämiehen lonkeroita. Sehän on toi seinämies, on se ollut semmonen, että se on aina, jos sä meet liian lähelle sitä, niin se silpaisee sitten Iisakilta pään mukaansa silleen vaan. Ja siinä ei sitten auta itku markkinoilla. Se on game overi siihen ja jatko sitten checkpointilta. No niin, nyt päästään puzzleilemaan. Oh jee! Elikkä tosiaan etsitään tämmöset, mitkä sopii yhteen ja tehdään niistä sitten palapeli. Palapeliratkaisupaloja. En muista, että onko nää joka kerta sama tää ratkaisu, mutta tuota niin... Ainakin tota... Aika helppojen pyöritysten takana ne yleensä on, että yritystä ja erehdystä vaan, niin... Ja kuten näkyy, niin voi joskus olla vaikka se ratkaisu saman tien siinä. Jaha. Ja viimeinen. Katsotaas. Ja connection error taas sieltä, en tiedä. Se on internetyhteys, mikä siellä valittelee vai mikä juttu se on, mutta äläkä antako se häiritä. Ei, että... Oksentajia. Ei, olisikohan tuota voinut mitenkään väistää. Oksennusta! Oksennusmies pois tieltäni. Oksentajat on kyllä semmosia vihoviimeisiä Dead Space 2:sta tuttuja. Se on niin, että pystyy niitten oksennuksia saattaa pystyä ottaa kiinni ja heittää takaisin, niin ne kuolee saman tien, mutta... Jos vaan ne pystyy välttämään, niin... on onnellinen, mutta... Sitten jos ne jättää huomiotta, niin... Niin, voi olla, että ne ottaa tosiaan tolleen kiinni ja oksentaa päälle. Joo, tossa on Dead Space 2:sta tommonen video, missä mies näyttää, että miten voidaan taistella nekromorfeja vastaan, jos on ammot loppu. Elikkä pystyy tosiaan ottaa ton niitten lonkeron ja sen jälkeen sitten heittää päin. Ihmettä, onko oikeesti inventory full? No, onhan näitä helapakkeja tietysti täällä aika kivasti. Joo. Sitä ette varmaan huomanneet äsken, että kun niitä siirreltiin niitä palikoita, niin tämmönen caution. Nimittäin tämmönen hirmuinen regeneraattori on täältä tulossa meidän kimppuun. Sitä ei pysty tosiaan lopullisesti surmaamaan, niin kuin tässä asiasta puhuttiin, niin se vaan kannattaa... No mitä ihmettä! Tosta pikkusen hidastaa ja sen jälkeen sitten vaan mennä eteenpäin ihan reilusti, ei... kannata jäädä tuleen makaamaan. Ja sehän siis Isaacia jahtaa täysin väsymättä. Nytkin se ilmestyi tonne varmaan. Ovi, kiitos, auki. Yes. Se olisi benchi, mutta kenellä on aikaa benchiä käytellä, kun
hengittää regeneraattori niskaa. Niin, terve terve! Siinä sulle. Me avataan tämä ovi. Kiitos, kiitos. Kuka mua ampuu? Ei, nyt laitetaan tästä odotus päälle. Jaha. Leapers, my friends! Lempparivihollisiani ei todellakaan. No niin, nyt katsotaan, mistä tulee leaperi, mistä tulee regeneraattori. Leaperi tulee jostain sieltä. Ei, on pahin mahdollinen tilanne, kun... Aha. Mahtava klitsi. Siinä oli kyllä kuolema todella lähellä. Ei, regeneraattori osa 2! Äkkiä siihen. Ei, hyvä, trämi tulee. Mutta missä on leaperi? Sieltä. Hyvä. Go. Ei, menin vahingossa väärälle stationille, mutta ei se mitään. Me selvittiin. Okei, I made it to the tram. Looks like it stops at the mid and aft station. The aft station's where the shuttle is parked. Sehän on niin, että tuossa alkuperäisessä Dead Spaceissa myöskin Isaac törmäsi tommoseen regeneraattoriin. Ja niitä oli silloin vain se yksi. Ja se sitten lopulta lasautettiin kuolleeksi, kun käynnistettiin kanssa tommoset moottorit sitten. Mutta tosiaan tämä Middle Station, niin tää on kanssa semmoinen side quest, josta saisi tarpeellista tavaraa, jos haluaisi, mutta mehän ei sitä tällä kertaa haluta. Ja access pointtia sieltä aina vaan valitellaan. Mutta sitten Dead Space 2 oli myös oma regeneraattori, mutta se se oli vaan sillä loppupäässä, kun yritettiin vääntää itsemme sinne. Vääntää itsemme sinne markkerin luo. Pääsikö tänne? Joo, käydään aina pitää katsoa ensin nämä vaihtoehtoiset. Täällä ainakin kuuluu sitä ininää, joka kertoisi siitä, että on täällä jossakin toi scavengerbotin. Mitä? Ei, tuliko se regeneraattori nyt tänne sitten? Taas olla siellä ihan rauhassa. Eli pelastautuminen oli vain väliaikaista. Joo, täältä pitäisi nyt sitten löytyä se suppula. Ja tuolla se näyttää olevankin. Ja äänestä päätellen täällä on myös pommimiehiä ja muita kivoja kavereita. Tää on siitä mielenkiintoinen, että täällä pitää hakea 3 tarviketta. Ja sen lisäksi, kun ne 3 tarviketta on haettu, niin sen jälkeen kräftätä sitten sieltä tuli nyt sitten se justiin se leaperi, jota inhoan. Mutta
Saved by the ladder. Pommimies! Lensi kuin leppäkeihäs. Ei! Siinä sulle liitteri kuule pommia. Ei! Ei se ollut moksiskaa! Kun sanottu, inhoan näitä. Pitäisikö tosta ylös ja sen jälkeen ylitte tuosta. Mä en oo ihan varma, että spavnaantuuko tänne näitä vihollisia koko ajan lisää. Vai onko näitä tietty määrä, että sit kun sä oot ampunut tarpeeksi, niin sit niitä ei enää tuu. En oo ihan varma. Mutta toisaalta, nyt kun vaan painetaan eteenpäin, niin se voi olla, että ei tarvitse sitten murehtia. Se pääsi lähelle. Pikkusen hermoja raastavaa kyllä tää vikinä, mikä tässä ympärillä on silloin, kun on niitä nekromorfeja. Ja sieltä saadaan vielä yksi. Pikkusen vaikka räiskin sinne sun tänne, kunhan saan teidät. Mistä vielä tuli yksi liipperi? En silmäkulmasta en mistään nähnyt, että mistä tämä liipperi tuli paikalle, mutta tulipahan vaan. Mielestäni kumminkin noi kaksi, mitä tässä oli, niin sain. Ei, ja siellä on vielä yksi! Ei voi olla totta. Kuinka monta niitä oikein on. Joka tapauksessa nyt on palat kerätty. Palataan takaisin tonne crafting benchin luo ja sen jälkeen sitten. No nyt pikkusen musiikki laantui, niin voisiko olla niin, että noi nyt on toistaiseksi noi. Tuolla on aina vaan tuolla toisella puolella näyttäisi olevan toi. Pelottaa niin mahdottomasti. No niin, olisi se pitänyt arvata. Kun olette benchillä, niin joku tulee lyömään sua pommilla. Pannaan nyt sitten näitä upgrade-sörkettejä, kun meillä kerran on niitä. Ei ollut enempää tohon. Kiitos ja hei! Onneksi noi ei kuitenkaan, noi viholliset, ne ei ammu mitään, niin saa olla ihan rauhassa täällä, jos on. Eli riittänyt, että saatiin nämä craftattyä nämä kaikki koneen osat tuohon sukkulaan, vaan meidän pitää myös tankata se. Niin, täälläkin muuten kuuluu tota pörinää.
Katsotaan saataisko... Okei, se scavenger... Joo. No, säästetään toi scavenger-droidi nytten. Toistaiseksi. Ja nyt bensaa tankki. Mitä näenkään? Yhdellä osumalla jala pois. Seuraava. No, nämähän ei näköjään taltukaan. Eikä tietenkään taltu siitä, että pää lähtee. Jalat ja pää lähtee, niin mies vaan porskuttaa. Kyllä noista jotakin hyötyä on noista. Okay, thanks for. Noista like damage okay. Output upgradeista, mitä tuolla. I think I just started the launch sequence and I don't know how to stop it. You what? Oh no. Elikkä Eli pisti nyt käynnistyssekvenssin tietämättänsä päälle. Ei auta sitten muuta kuin yrittää päästä pois täältä tulen ja tappuran keskeltä. Noihin ei kannata juosta noihin moottoreihin. Sieltä jo sitten seuraava kaveri tulossa. Pääsit sopivasti siinä pienellä liekkitauolla. No! Lopetapas nyt se tuleminen. Juokse! Ei se liekki tulee! Ei tullut, pääsin ohitte, huh. Toivottavasti regeneraattori jäi liekkiin. Se on välittömästi. Lieskat löivät. Tuleeko regeneraattori? Mikä tulee? Sieltä se regeneraattori tulee liekkien läpi. Liekkien läpi! Sulle siitä vähän staasista ja me mennään yläkertaa. Joo, se on tää sama laukaisu alusta mikäli onkaan Docking Bayniin. Että... No niin, meppä pois liekki. Me pois liekki, kiitos. Kiitos. Mennään tuosta sitten tonne noin. Tonne. Joo, kaikki mahdolliset, mikä vaan voi mennä pieleen, niin menee. Siellä ilmalukko ovet on ilmeisestikin juuttuneet ja Aisakin pitänyt nekin sitten. Hoitaa auki. Toivottavasti ei tule regeneraattoria. Aukee nyt ovi liide. Yes. Ja sieltä aina on aikaa luutata kaapit. Aina. Oi. Elikkä nyt pitäisi olla, joo, nyt me ollaan siellä Gears-huoneessa, jossa tota tosiaan on tämmösiä pommeja on juuttunut tänne kierseihin, niin meikäläisen pitää ne nyt tykittää pois sitten. Samalla tulee, siis kattokaa ja ihmetelkää, siis valtava määrä näitä regeneraattoreja myöskin. Ja muita nekromorfeja hyppii. Mutta mikäs niitä lasautellessa, kun on tämmönen
vihoviimeinen raidetykki tässä nyt, millä vapautellaan, että tämä on oikeastaan vähän liiankin hyvä ollakseen totta, että on ylipäätään tämmönen tykki tässä käytössä. It's the final countdown. Ja eipä kai siitä mitään haittaa ollut, kun saatiin mossautettua tuosta Terranovan kylki auki ja näin sitten tänne ulos. You did it. He did it. Ja näin sitten Terranova. Terranovassa sijainnut. Sijainnut sukkula saatiin sitten meille käyttöhön. Joo, ei muuta kuin sitten takaisin päiväjärjestykseen. Personal Docking Bay. Täältä päästään takaisin sitten tuon skippi-pikkualuksen kyyttiin ja taas kiertoradalle. Yeah, this thing needs more than plating. It's missing the port engine. There's a small wreck near the Greeley. It could be a shuttle. We should check it out. All right, Rosen, lock, suit up. You're on engine duty. But sir, my legs... Ja sieltä sitten Robert Nortoni rupeaa käskyttämään Rosenia ja Lokea, että nyt meidän täytyy port engine käydä tuota. Elikkä tosiaan toinen, siis moottori kokonaan puuttuu tuosta meidän sukkulasta, niin käydään semmonen sitten irrottamassa tuolta CMS Greeliltä. Se onkin siinä heti naapurissa, niin saadaan sieltä sitten hajettua moottori. Ja olisiko sitten sen jälkeen sukkula valmis niin, että sen jälkeen alkaa mahdoton väittely siitä, että mennäänkö planeetan pinnalle vai lähdetäänkö haneen. Mutta se että kun tosissaan toi unitologistit on käynnistänyt sen konvergenssin siellä sun täällä ympäri galaksia, missä on ihmiskunta perustanut kolonisaatioita ja noita omia sivilisaatioita, niin ei tosiaan välttämättä ole enää sitten kotia, mihin palata siinä vaiheessa, kun jos lähtee haneen. Ja täällä on sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä romu. Romu-vyöhyke täällä tämän grillin ulkopuolella. Käydetään täältä, otetaan täältä nämä tästä pleitit pois ja sen jälkeen sitten kierretään tämä koko masiina sitten irti täältä. You think you can handle it from here? Yeah, Clark. I'm not an idiot. And be sure to lock the injectors down tight. I don't want them popping off in mid-flight. Asshole. Joo, kyllä se näin on, että Isaac Clarke taitaa olla ainoa, joka tietää, okay, guys, mitä tekee täällä tällä hetkellä. Is everything ready? Well, not quite. We're gonna get tossed around like a midget at a circus if we try to navigate that atmosphere without a flight path. What about using flight recorders from these derelict ships? Yeah, right. We could reconstruct one of the routes they use. Isaac on tehnyt oppitunnit niinku varmaan kaikkien avaruusalusten niin tästä insinööri tai korjaustyöstä. Niin nyt kun meille Austin Buckle sieltä selventää, että me tarvitaan vielä jonkinlaiset koordinaatit, että millä me pystytään ylipäätänsä lentää tuolla, varsinkin jos on tarkoitus sinne planeetalle mennä, niin niin.
Taisinkin lähteä väärään suuntaan. Otetaan pikkusen takaisin. CMS Roanokeen se piti mennä, eikä mihinkään Terranovaan. Mutta. Täällä nimittäin täällä Roanoken ympäristössä, niin täällä on noita tommosia satelliitteja, joista voi käydä hakemassa noita koordinaattisiruja. Joilla sitten navigointi onnistuu. Eli tossa aina kun näkyy satelliitti, niin siitä on mahdollista saada noita koordinaattisiruja, niin siitä yksi. Ui, siellähän oli nekromorfi. Mä oon siitä juonikkaita noi nekromorfit, että ne tosissaan ne pystyy myös avaruuden tyhjiössä toimimaan niinku alienit konsanaan, noi Ridley Scottin legendaariset avaruusmonsterit. Täällä oli vielä jossakin oli yksi satelliitti tuolla. Siitä kaikki kolme palaa ja sen jälkeen sitten mennään. Tuossa se meidän shuttle on, mutta meidän pitää käydä vaan tekemässä toi insinöörityö benchillä. Sen jälkeen sitten ruvetaan olemaan valmiita sitten tonne planeetan pinnalle. Ei enempää eikä vähempää. Ja nämä ovet, niin nämä ei ole latausruutuja, mutta niissä kestää oma aikansa, että ne aukeaa. Metroid Prime 3 Corruptionia pelanneet tietää. Sieltä Flight Recorder. Kräftätään ja otetaan tuolta nyt vielä näitä sörkittejä, kun meillä kerran on. Damitsiä lisää ja vielä, no siinä ne olikin sitten. Nyt on eho paukutella. Norttoni on aina vaan lähdössä haneen. Joo, ei ole enää ketään, joka aluksikaan tietäisi tulla tänne tauvolanttikseen taistelemaan tuota nekromorfiuhkaa vastaan. Ja ei ole myöskään ei ole miesvoimaa eikä ole muutenkaan aikaa, kun siellä on eri planeetat on kärsimässä juuri tuosta konvergenssi tapahtumasta. Joo, toi tosiaan. Isaacilla on pointtia, kun sanoo, että täällä nekromorfien valtakunnassa niin ollaan arvokkaampia. Arvokkaampia elävänä kuin kuolleina. Isaac on tehnyt kaiken työn tämän porukan hyväksi.
Ja minkälainen on sankarin vastaanotto? Mies on masiksissa. Mykkäkoulua. Ja jos lukee noita oikeasti noita tekstilogeja, missä on Ellien tämmönen henkilökohtainen päiväkirja, niin hän justiin puhuu siitä juurikin erosta, että millä lailla se tapahtui, kun Isaacki. Sillä oli ongelmia, hän ei halunnut puhua niistä, sulki vaan kaiken sisäänsä ja niin. Samalla lailla hän tässä ei halua asioita käsitellä, vaan on mieluummin mykkäkoulua ja sanoo, että no, jos on nyt tarkoitus kerran mennä sinne planeetan pinnalle, niin nyt meillä on se aikaikkuna, että otetaan se. Eli CMS Crozierilla nyt lähdetään sitten lähestymään Tau-Volantiksen jääplaneettaa. Ja meillä on kaikki, koko meidän porukka on täällä mukana. Se on ilmeisestikin Rosen ja Loke on navigoimassa tuolla. Ja joku on tykkitornissa. Olisiko se Nortoni, ja ei kun Carveri on tykkitornissa, joo, ja Isaacki jo ajaa tätä värkkiä. Ja tää on kyllä yhdenlainen operaatio. Nytten täällä on näitä avaruusroska on niin maharottomasti, ja meillä on vaan tämmöistä kolme suojusta tuolla näkyy tuolla alhaalla, ja yritetään väistellä näitä roskia tosiaan, mutta kuitenkin yrittää pysyä kurssissa koko ajan, niin kuin tuossa jo näkyikin toi, että off course oltiin äsken. Off the course, ja samalla sitten ammuskella vähän näitä vastaan tulevia miinojakin. Siellä oli jo vastalausetta muulta miehistöltä, että nämä miinat repii tämän sukkulan palasiksi tässä matkalla. Ja kyllähän niitä on toki aivan hirveä määrä, pystyykö niitä kaikkia edes torjumaan. No äsken ainakin aika kivin pystyttiin. Sieltä Loke ja Roseni pistivät vastalauseet peliin, mutta oi, of course. Of course, my horse. Voiko tuota väistääkään? Aivan hienosti onnistui. Joo, meillä on suojukset, on vielä hyvässä kondiksessa, ei pitäisi olla hätäpäivää. Roskia tulee meidän kanssa mukaan tänne ilmakehään aivan mahdottomasti. Hei! Ja sieltä välistä, oi. It's gonna be a bumpy ride. New Vector, ja jotta vitsit, oli varma, että tulee törmäys. No, tänne vaan pilvien keskelle mennään. Sitten tuli lähellä taas. En muista, että oliko tästä troffia olemassa, että saa tämän hyvässä kondiksessa. Ei, sieltä lensikö sieltä Rosen? Rosen lensi pihalle. Ei. Meillä on nää Loke navigoimassa. Missä Nortoni on, kun sitä tarvitaan? Nyt ollaan 20 kilometrissä ja pitää nämä uudestaan saada paikallensa nämä. Saada pressuroitua paine tänne takaisin. Yes. Nyt vaan. Ei siinäkö se Norton istu pelkääjän paikalla? Ei, Loke! Ei! Hän on mennyttä. Noin, ja nyt Ellie siirtyy navigointiin ja Isaacki hoitaa lennon. Ei vaan näe mitään. Ollaankin lähempänä jo.
lähempänä pintaa kuin uskoimmekaan. Ai! Tällaisella isolla sukkulalla tämmöisessä. Isolla sukkulalla tämmöisessä sokkelossa. Ei. Alus repeytyy kahtia ja Iisakki joutuu ottaa iskun in your face. Kylmissään ja verissään herää Isaac Clarke tauvolanttiksen pinnalta. Ja kyllä se on tällainen pieni ihminen luonnon kourissa, varsinkin tämmösen vihamielisen jääplaneetan. Ja ei edes kypärää saa päähän. Niin kyllä se on aika avuton ilman tekniikkaa, näin se vaan menee. Mutta tosissaan, tauvolanttis. Saanko esitellä? Tästä alkaa seuraavalla kerralla sitten Dead Space 3:n osa 3, chapter 8, Off the Grid. Mutta siitä sitten, se onkin sitten jo ihan toinen tarina. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on moi!